Morjesta, morjesta. Tervetuloa taas tänne viiden tähden leffadivariin. Tässä onkin semmonen vähän erikoisempi tapaus tällä kertaa, että meitsi otti tänne kolme kaveria mukaan ja me pelaamme tämmöstä leikkimielistä joulukisaa sitten tällä kertaa. Moro. Joo, eli täällä on meillä Antti, Apassi ja sitten on Cats Mats. Mitä äijät kuuluu? Ei mitään. Jouluaudat. Kaikki, mitä kovaa puhutaan. Joo. Ei. Jotain kuulin, että jotain haastetta olisi luvassa. Joo. Eli tämmönen Apassille haaste ja Antti-Antille haaste ja Catsmatsille haaste on tällä kertaa vuorossa. Eli tosiaan täällä ollaan keskellä videodivaria. Ja tehdään sillä tavalla, mä ajattelin, että kun te ootte tässä nyt vuoden mittaan jäbät autellut mua näissä YouTube-videoissa ja kaiken näköistä, niin mä halusin tarjota semmoisen tilaisuuden, että mä sanon teille semmoisen niin kuin summan, sanotaan vaikka, no mitä se nyt on, 43 tai jotain semmoista, ja sitten sillä summalla saatte mennä tuonne toiselle puolelle, missä on käytetty, ja niin saatte sieltä hakea sitten filmejä, saatte pitää nämä, ja saatte, tää on vähän niin kuin tämmönen joululahjahomma. Ja huomatkaa, että tämä summa pitää olla tasan, mikä teille annetaan. Jokaisella antaa eri summa sitten. Että se pitää olla tasan. Epäreilu. Se pitää olla tasan, kato sen takia, että tästä pelistä tulee jännittävä sitten. Okay. Ja sitten jos tämä summa ei nyt satu olemaan tasan, niin mä joudun lyömään teitä sitten. Okei. Okay. Saatte joulu totta. Jostakin tämä joululahja rupesi yhtäkkiä tuntuu vähän niin kuin... Ensimmäinen summa on 47 euroa. Ja nyt sitten kivipaperisakset, kuka joutuu ensimmäisenä lähteä. Niistä voit pelata kolmesti. Voi. Noniin. Noniin, sitten. Noniin, Anders voi. Niin. Eli noniin. Onks mä niin, mä joudun eka aikaa. Apassi on ensimmäinen. 47. Niin. Noniin. Siinä on nyt Apassi lähtö viivalla. Oletteko te valmiina, hyvä herrasväki? Olla. No niin, sieltä matsi ottaa sitten aikaa. Alkaa. Nyt! Ja heti. Ammattilaisen liikkeet on tässä heti. Niin. Siinä on nämä uusimmat uutuusfilmit on tässä. Apassi tietää sen. Kyllä, hänellä on pieni... En mitään. Pieni ehkäpä Advantage tässä, mitä sieltä Apassi löytää. No. Okei, Kene Hackmanin filmi. Eli tässä on nyt 9-18 plus... Eiku, 21 plus 9-30. Eli no niin, 17 no niin. Aika puuttuu. Hyvin jo. Aika hyvin. Hei, mulla puuttuu tää. No niin, hei, sieltähän löytyy hyvä. Mikäs tässä, paljon mulla nyt on? 47. Niin on 47 ja nyt on yhteensä 9. Niin. 18 plus 12. 4 minuuttia. 18 plus 12. Vittu, 30. 39 ja mä tarvin 8 euroa. Niin. Vittu. No niin. Nyt on paha. Hei, tässä on 2. Mulla on paras aika. Joo. Ja sitten, ootas nyt. 8. Siis, eiks mulla ollut... No, paljonko mulla nyt on? Niin, en mä auta 10. Nyt. Tämä vaatii laskentatehoa tämä. Tässä on 20, 32, 32 plus 9 on... 41, mä tarvin 6 euron leffa. No niin, helppo homma, helppo homma. No, mulla ei ole täällä. 6 euroa. No niin. Siinä. No niin, yes. Tää ei tullut puolesta. Okei. Okay. Kuka lähtee seuraavaksi? Ottakaa sitä kivipaperisakset ja nyt pelataan. Yes. Siellä on Antti. Antti lähtee no seuraavaksi. Niin. Kyllä. Mikäs meillä on summana? Oi, summa tässä on 53 euroa. 53? Mitä vittu? Jonni. No niin. Siinä on Antti valmiina lähtöviivalla. Valmiin. Ja sitten... No niin, oi. Joo, mä oon ihan pihalla. Mä en oo siis täällä niin aktiivisesti käynyt, mutta mä ajattelin, että mä tosiaan voisin ehkä niitä importteja lähteä kanssa. Niin, sieltä hän lähtee kuitenkin kaiken kuulemma. Mulla on tää Italo-talhi meneitä ja mä EHS. No niin, siinä on importti DVD ja tässä on importti Blu-ray ja... Tässä on täällä anime. Joo.
Okei. No niin, onko sulla jotain tiettyä hakusessa? No kyllä mä kuulen tota niin italialaista kamaa, mutta ehkä tää nyt sitten vähän oli kuitenkin harha retki. Mä en tiedä, tietysti joku animaatio kiinnostaa, mutta mennään sit kuitenkin sinne alas. Okei. Se nyt meni hukkaan. Jaha, hentaita. Siinä olisi seksiosasto. Sieltähän löytyy koko perheelle jouluksi kivaa katsoa. Katsotaas nyt sitten. Skifiä. Joo. Paljon meillä on aikaa? Aika. Mä oon ihan pihalla. 4 minuuttia nyt. Ai saa, mennyt mä en vielä ei. Aapasteli tässä vaiheessa jo melkein done. No niin. Mä en tiedä, mulla tulee nyt ihan niinku, tää menee ihan perseelle. Ootko nähnyt Bonnet Tomahawk? Mitä? Bonnet Tomahawk. Oo, hyvä joo. Joo, joo. Mä löydän vaan jonkun oikein kohdan, niin sit kyllä tää lähtee. Kello käy. Vaan ei näy. Mitä ei näy? Vaikka et näkisi kelloa, se käy silti. Hei, täällä on hyviä bondeja. No niin, mutta mä tykkään bondista. Mä oon ehkä vähän niinku turha valikoiva nyt tähän hommaan. Mutta aloitetaan nyt jossain. Ei mitään. Ihan pihalla. Tää niinku ei sovi mulle tämmöset tehtävät. Mä oon semmonen rauhallinen valkkailija ja tota niin. Shut up! No niin, joo. Ei vaan, selitä, selosta. Joo, siinä on kauhua. On TV-sarjaa. Mikä on viimeisin? Mikä on viimeisin sarja, jonka olet katsellut? Se oli joku brittiläinen juttu, mutta yksi on semmonen, mun on pitänyt toi Vire kattoo alusta loppuun, mutta en mä tiedä löytyykö täältä semmosia. Ei. En ainakaan nää yhtäkkiä. Kolme minuuttia. Jumalauta, kohta tulee kiire. Nää on tietysti aakkosjärjestys. Niin. Vire. Six and the City. Onko se sit Viren kohdalla vai Langalla? Kyllä on vaikeeta. Bondia löytyy siitä. Walking Dead ja Wolves. Nyt on kova haaste. Nyt on kyllä ja 50 pitäisi saada kulumaan. Onhan siinä Langalla, eikö sä huomaa? No on. No niin, ota. En mä. Noniin, okei. Nyt pitää alkaa. Ja huom, sähän voit antaa lahjaksikin lapsille. No niin, se on kyllä totta, joo. Lasten Vilmi. Noniin. En mä. Mitä otan nyt vähän käymään kyllä? Sky... 2 minuuttia. Uffa. Nyt alkaa. Nyt on kovaa settiä. Anteeksi. 3 minuuttia mennyt ja mä en ole löytänyt mitään. Ei jumala ole. Noniin, pakko alkaa nyt tykittelemään. No niin, mistä me nyt lähdetään? 53 euroa enää valittavan. Okay, Top Gun. Paljon täällä? 9 euroa. No niin, Yes, okei. Okay. No niin, sitten. Killer Elite. Onks tää joku uusi paska? Se on uusi paska. Voi vittu. Mulla on kovaotteiset miehet ykkönen, mutta mulla ei ole kakkosta. No niin, hyvä. Hyvä, yes. Aika. City of God oli hyvä leffa, joo. En muista. 9 euroa. 9, 27 euroa. Snake Eyes. Se oli De Palma, Nicolas Cage. 9 euroa sekin. Yes. Hyvä. Hyvältä näyttää. Minuutti enää. Oi, turpaan tulee kyllä tällä menolla. Jumalauta, kun on vaikeeta. Hei, Rapid Fire. Se on toi Brandon Lee. Ei oo, se on joku toinen. Mut se ei täällä oo tähtäin, tai noitten niinku... Aktion tähtäin. Tää alkaa käymään vähimmälle, kohta vaan vähän... Nyt ei oo koskaan ei ollut niin vähän aikaa kuin nyt. Noniin, ei oo joskus ollut. Paskojen filmi. Puoli minuuttia. Noniin, nyt on tehtävä kipeitä päätöksiä. Kipeitä päätöksiä. 25 hour, se on 9 euroa. Mites niistä nyt tulee 5x9? 45. Enää 8 euroa. Tässä on 2 euroa. No niin, Bone Tomahawk. Papilloni. Mikä vittu papilloni? 8. No niin. Bone Tomahawk on kantipalvelu. 5. 4. No niin, katsotaan. Hei. 2. 1. No niin. Aika. Tuliko tasa? Joo. Sä pääsit tasoihin. Tää on vähän häiritsevän kulutusmyönteinen tää sun ohjelma. Ei, kun nää on käytetty. Niin oikein. Nää on second handia. Mulla on 5 minuuttia tänne valmiina ja. No niin, siihen Hei, älä nyt kuseta yhtään saa. On se tarkka. No niin, onko valmista? Oon. Sitten.
N-Y-T. And they're off. No niin, no niin, no niin, sieltä hei, Matt menee heti sinne perälle. Siinä mies minun makuun menee heti perälle. Science Fiction hyllyllä siellä on heti alan mies kyllä. Kanselee sieltä. Kaupuissa neiliä. No niin, siinä on. Euro. Hyvä. Mui ui. Sä katoit tässä kyllä. Se oli. Hei niin, mun summa, mikä se on? Ai niin, mä sä voit sanon. No, sun summa on 57. Okei. Okay. Hirveä määrä. Nää on aina nää hyvä tänään videospace. Nää kisat, ne aina välillä tuntuu, varsinkin jos on paukkua veressä, niin tuntuu aina säännöt muuttuvan lennosta. No niin. Mä mietin lähinnä, että semmosia leffoja, mitä mä voin muksujen kanssa katsoa. No, tota noin, niin sitten on ehkä syytä... En minä mitään lastenfilmejä katsoa. Ei kyllä meillä katsoa. Ei, kun mä olin sanomassa erotiikkahylly. Aa, jaa, ei kai. Ei saa auttaa. Ei saa auttaa. Nyt mä jumiutin tähän. Ei tarvitse auttaa. No niin. Aika. Ei, kyllä se huutelee sieltä sitten. Ei, nyt tuolla se selaa hyllyä. Mä voin vaan luottaa siihen, että musta pidetään niin hyvää huolta, että mä pidin kaikille. Oletko nähnyt Paula? Ei. Mitähän siellä on? Täältä kyllä oikein mennä. Hei, vetäisin Superno! Tämähän oli hyvä. Ui ui, niin olikin. Joo, siis selvästi tässä on Luke Perry, niin se on varmasti hyvä. Mä haluan, että se oli se, missä on toi... Joo, mutta siis tää on just semmonen, mistä mä ajattelin. Okei. Okay. No niin. Se oli 6 euroa. Nyt mä vähän autoin. 12 euroa. Mitäs täällä? Komedia, ei. Se, mulla ei kotimaiset varmaan, ei. Kyllä nekin on aika no. Tiedätkö, jos tää olisi se vanha tapinoiden planeetta, mä oikeesti haluan. Ne saattais olla täällä boksihyllä. Ai nyt mä taas autoin, mutta ei se mitään. Niin, mutta kato. Siis mä käyn täällä niin harvoin, että mä en yhtään tiedä mitä nää hyllyt on, että kyllä mulle voi vähän tasoitusta antaa. Mä kyllä vähän luulen, että ei täällä ehkä olla apluja. Jotain Tarantino-boksia. Mitäs nää? 39 euroa. Mitä tässä on näin paljon leffa? No siinä on kaikkea noin. Mitä siinä? Hei, tähän olisi hyvä. No, 39 plus hyvä. 12, niin se on jo... Mitä? 51 euroa. Mikä se oli se summa? 57. Sinä tarvitsee vielä kutosia. 6 euroa oli. Se 2 euroa. Valtaosa noista tämmösiä. Predator. Noi sun täällä mitään tehosta. Täällä on tota näin. Nämä maksaa lapsen kautta. Tää tasottaa. Täällä onkin oikein kunnon laatu tää uusi Konani. Ai että. Täällä nää on tämmösiä, millä vois heittää vesilintiä. Saako vaihtaa? No, ehkä. Kyllä täällä niinku nyt käy jännäks. Paljon se kello? Niin, paljon aikaa. Oi. Sä kerkisit sen tää selaan. Niin ei tarvi puolitoista minuuttia. No niin, onhan tässä se vie. Se onko ikuisuus? No, sä olisit tommosen Tarantino-boksin tossa länkkärihyllyllä. Niin, länkkärihylly. Ei mätsiä länkkärihylly. Mä kyllä siellä. Mä kattelen VHS:ta sitten. Niin. Tässä on Oliver Reed, David Carradine, rangaistuspartio. Mä tykkään vanhoista sotaleffoista. No, ehkä siinä on sitten joulun pyhiksi vähän katsottu. Kyllä, just niin. Silloin katsotaan natsia. Niin. Mikä sopisi paremmin joulu? No ei oikeastaan mikään. Niin. Niin. Papilloninkin ihan sika hyvä, mä just katsoin. Eikö toi se uusi? Kato, siitä on uusi tehty. Onko? Sun pitää katsoa. No en katso. Onkohan siinä se sama musiikki? Se on ihan sika hyvä musiikki. Eikö sinä? Yo, I am a papillon. Yo, papillon. Niin. Papillon. Papillon. I'm in a fucking prison now. You're in the prison now. Babylon, you're in the prison. Niin, paljon siellä on? Paljon aika. 30 sekuntia. Noni. Hei, Capricorn 1. Okei. Okay. Yksi vielä. Hei, lue sitten sekuntia mulle. Sieltä löytyy vielä yksi. Varmaan täältä löytyy. Yksi löytyy vielä, pakko löytyy. 15 sekuntia aikaa. Niin, tää sieltä löytyy vielä yksi. No monesko turtle sitä nyt on jo, sama. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
3. Vitsi, oli vaan euro! 0! Vaikka Libanon pelasti mun päiväni. 2-2. Ai. No niin. Siinä on hei. Tää oli kyllä. No niin. Itse mä olisin löytänyt tuolta yhden, minkä mä olisin oikeesti halunnut tosi mielellä. Minkä sä olisit oikeesti halunnut? Siellä olisi ollut Ringolamin Full Alert. No. Oliko se sama hinta? Se oli 9 euron leffa. Että... Miten te olette mieltä, jätkät kannattaa? Kyllä saa vaihtaa. No niin. Saa, totta kai. Saat vaihtaa. No niin, Mats sieltä on löytänyt oman pakettinsa ja katsotaan sitten, mitä on Matsi löytänyt. Ja hei, katsojat, pistäkää kommenttia, että kellä on paras löytö sieltä. Että tehdään tämmönen kisa myös teillekin sitten. No niin, esittelepäs siitä sitten, Cats. Siis ensimmäisenä tässä on Libanon. Se oli 57 euroa. Joo, Libanon mestariteos. Siis sen takia mä valitin tämän, koska tämä on niin paljon kehuttu ja niin kuin vaikuttava ja ensiluokkainen, voimakas ja omaperäinen. Joo, siis niin kuin, mä tosi pitkään harkittin, että mä otan just tälle. Kyllä sen tuosta pelistä huomaskin, että tässä oli tarkkaan harkittu tähän euron filmiin. Kyllä. No niin, siellä oli Libanon. Sitten oli Teenage Mutant Ninja Turtles. Joo, okei. Okay. Kummipoikani Frans on kova Turtles-fanaatikko ja ajattelin, että niin hänellä luultavasti kuluu se, jos sillä on jo DVD-kopio tai joku Blu-ray, niin se luultavasti katsoo sitä niin paljon, että se kuluu, että on hyvä olla varmuuskopio. Onko tämä onko se vanha filmi vai siis? Eikö, tämä on varmaan se uusi. Piirretty. Jaa, itse asiassa tämä on joku animaatio. No se on animaatio. No, mutta sillä ei varmaan ottele. Ei varmaan. No niin, se on tosi hyvä. Hyvä. Sitten Capricorn One. Tämä on varmaan joku uusi versio, koska siis se VHS on hyvä. Joo. Se vanha. Tässä on O.J. Simpson, se pisti heti niin. Mutta ei, siis tämä on se vanha filmi, koska siinä on O.J. Simpson. Kato se tekovuosi. James Brolin, niin onkin muuta. Joo, mutta siis tämä on oikeasti hyvä filmi. Tämä on oikeasti hyvä filmi. No niin, se pitää. Meinaatko katsella sen joulun pyhin? No ehkäpä. Sitten natseja. Rangaistuspartio. Oliver Reed, David Carradine. Mä tykkään vanhoista sotaleffoista, jotka niissä Clintin näistä kotkat kuuntelevat, Navaronen tykit, niin kuin, näitä on katsottu niin kuin kiluna jo siis tosi paljon. Joo. Ja sä tykkäät myös natseista jouluna. Kyllä. Joo, kukapa ei. Myös jouluna. Myös jouluna. Mm. Sitten, meillä on Samin kanssa hyvä harrastus aina katsoa kaikki niin kuin, järkyttävimmät katastrofiat, aina kun on maailma vaatassa, niin me katsotaan se. Ja jos on Luke Perry ja Tia Carrere niin kuin samassa leffassa. Se heijastaa sulla. Niin, sen on pakko olla hyvä. No siis en mä voi tätä mitenkään kiistää. Näinhän se on. Harmi, että ei ole asiakarre. Niin, asiakarre olisi vielä parempi. Niin oli. Sitten oli Kaupoisen Eili. Joo, mä oon tämän kerran joskus nähnyt. Ja muistaakseni se oli aika peke. Joo. Mutta niin mitä voi odottaa tämmöiseltä. Mutta tää oli niinku ihan suoraan semmoinen, että meidän muksut ei ole nähnyt ja ne tykkää kaikesta tämmöisistä. Me varmaan käytiin elokuvissa toi kattelu. Voi olla siis hyvin. Joo, kyllä varmaan käytiin, niin, joo. Niin. Ja siis en ole sen jälkeen nähnyt. Mä olen katsonut, että ei tätä varmaan uudestaan tarvitse. Joo. Mut sitten oli... Ja aika ehjässä kunnossa. Kyllä, siis tää on hyvässä kunnossa. No, näyttää hyvältä. Tosi. Tarantino-boksi. Joo. Mun on pitkään pitänyt katsoa siis kaikki Tarantinot uudestaan. Mm. Ja siinähän on kaikki aina tohon, niin kuin tohon asti, tohon... kilpilleihin asti. Joo. No eihän nyt on, siis on kilpi, niin mutta niin, sen jälkeen... From Dust Till Dawn nyt käytännössä on. Niin, mutta siis, no anyways, no, tämä on hyvä. Ja sitten, se oli, tämä on myös sellainen, tässä on hyvä lahja-arvo. Sitten joo, mä en tarvi, niin mä varmaan annan mun veljelle, tämän, koska se tykkää myös paljon leffoja. Joo, hieno löytö ja tosiaan, mitä te olette katsojat mieltä siinä, onko Käsmätsillä parhaat löydöt vai onko seuraavalla henkilöllä parhaat löydöt sitten? Mitäs sä, Antti, löysit sitten? No siis... Mä hämmästyin sitten, kuinka vaikeeta oli. Mä ajattelin, että mä tuun tänne vaan ja otan hyviä filmiä ja mitä täällä on läjäpäin, mutta ei se ollutkaan ihan niin helppoa. Ei se aina ole. Mutta sitten mä onneksi huomasin, että nämä oli kuitenkin 9 euron leffoja, kun mä olin luullut, että näissä paljon kalliimpia. Mutta mullahan siis kesti melkein 4:nnelle minuutille, että alkoi löytyä jotain. Ja ensimmäinen valkkaus, Top Gun. Sieltä se Tom Cruise mua tuijotteli ja en mä nyt sitten voinut sit kävellä ohitte. Ihan kuolematon klassikko ja kyllähän tämä nyt hyllyyn kuuluu. Tietysti Blu-ray olisi mieluummin mennyt, mutta onhan nämä, mä kyllä tykkään edelleen DVD:stä, että ei ne niin. Joo, sitten ja onhan se kyllä klassikko elokuva. Niin, siis, todellakin. Niin, mitäs menossa katsoa uutta, kun tulee? Miksei? Joo. Sitten niin mä sain pään auki, niin sieltä alkoi löytyä Kovaotteiset miehet 2. Ykkösen mä oon kattonut biljoona kertaa ja se mulla on tietty hyllyssäkin, mutta kakkosta mä en tiedä, onko mä nähnyt ehkä kerran joskus. Ei ole, niin ihan hyvä oli City of God, mä oon kans kerran nähnyt, ihan mielettömän vaikuttava, laadukas, hieno brasilialainen elokuva slumminuorista. Ja älyttömän väkivaltainen, siis todella brutaalia väkivaltainen. No niin, mikä sen alkuperäinen nimi on? En minä tiedä, joku Habla Nodabla. Habla Nodabla. Habla no Englees. Mutta siis tosi hyvä leffa. No.
25th Hour, mulla on ihan tämmönen niinku väkevä suora oli, että tääkin on Spike Lee, mä oon aina tykännyt tosi paljon Spikeleen leffoista ja tota niin Edward Nortonista ja tota niin tää on hyvä ja mun mielestä, jos en muista, niin tää on semmonen, minkä voisit katsoa puolisonkin kanssa. En kyllä muista ollenkaan. Ihan hyvä semmonen, vankilaan joutuva mies käy vähän selvittelee kalavelkoja ja semmoista. Niin, sehän kuulostaa. Ja sitten viimeisenä oli tämmönen villikortti näistä eli Ringo Lam. Kukapa ei tunnistaisi Ringo Lamia niin kuin lukuisista honkkariklassikoista ja varsinkin toi Full Contact on semmoinen, mikä jo teini-iässä kolahti täysillä. Ja mullahan oli sitten itse asiassa toi Brian De Palman Nicolas Cage-elokuva Snake Eyes tässä, mutta sitten pojat oli niin ystävällisiä, että kun mä tämän sitten vielä ajan päätyttyä pongasi hyllystä, niin pääsin sen sitten vielä vaihtamaan. Joo. Ja odotan tämän näkemistä. Joo, tota on kyllä kehuttu. Joo. Ja en ole siis nähnyt, mutta siis pitäisi olla ihan hyvää. Tuolla oli toinenkin kappale siitä. Aha, Heroic Bloodshedia pitää. Mutta sitten mä en saanut summaa täyteen ja mulla oli enää ihan muutamia sekunteja jäljellä, niin mun piti saada 8 eurolla tavaraa ja tuolla oli tämmönen 2 euron leffapokkareita, mitä mä sit otin siitä summassa vaan 4 ja sieltä nyt löytyi Bone Tomahawkia, hyvä leffa. Huippuvilmi on. Godzillan paluu. No, Godzilla kuin Godzilla. Siis toi on se japanilainen whatever. Siis toi on se, siis se japsifilmi. Joo. Yksi vuosisadan parhaita elokuvia, no, siis kieltämättä. Kuka, toi on vaikea, tota on kiinni. Sitten tota, niin Brad Pitt, Killing Them Softly. Ihan joo, ok. Ihan tää oli tämmönen joku perus heist-leffa tai jotain. Kyllä se on ihan ok. Sitten joku East Windy, en tiedä, mutta Malcolm McDowell, natsi. Voiko nyt olla paha? No, tää tuntuu vähän siltä, että Dress-videopojat tykkää joulusta, niin kuin, jos siihen on yhdistetty natseja. Niin. No, en tiedä, mistä se johtuu. Tuleeko teille joulupukki? Meille tulee joulu Adolf. Natsipukki. Natsipukki saa. Mitäs sieltä löytyy? Jees. Aluksi mä kävin editoin Blu-raylle hyllyn kimppuun ja ensimmäiseksi mä löysin sieltä tämän Lifein. Mä päätin joskus aikanaan, että tää ei silleen mikään kaksinen oo. Mutta tää on kuitenkin skifileffa ja täällä on monsteri siellä avaruudessa ja siellä aluksessa pyörii. Niin mä tämän ostan ja mä päätin, että jos ei tästä kerran tarvii koskaan maksaa mitään, niin mä sitten otan tän. En tiedä, saattaa vuoden päästä tulla lasku siitä. Aha, no katot. Mutta sitten mä tein oikeasti hienon löydön. Spring Breakersin, eli Harmoni Korinen ohjaama. Harmoni Korinen siis todella todella loistava ohjaaja, muun muassa Gummo on ohjannut ja tommonen todella erikoinen tapaus ja tää on oikeesti semmoinen tosi psykedeellinen leffa kyllä nuorten teinien kevätjuhlien vietosta, missä sitten myöskin tää James Francon esittävä jätkä sitten tulee, semmoinen vanapi gangsta sitten tulee siihen kuvioihin mukaan. On se parinkin kertaa. Joo, ja vaan 9 euroa. Ja mä en ole suomikantisena tai Nordic-version tai ylipäätänsä, mä en ole kauheasti törmännyt tähän ja sen takia mä tämän otin. No, sehän on tosi mukava jouluelokuva. On, se on oikein hyvä. Se on lämmin henki. Joo, ja sitten itse isänä mä toivon, että mun poika käyttäytyy just noin tulevaisuudessa. Lämminhenkinen ja päihderikas. Joo, ja sitten sitten seuraavaksi mä otin sieltä tämän Behind the Enemy Lines. Tää on ihan hyvä. En ole muistaakseni nähnyt. Tää on tätä 2000-luvun alun toimintaa ja tässä käydään... Sinä mennään tonne Serbiaan ja näin. Sinne hei. Päin mennään. Ui. Noni, mä hiljaa saatan. World War Z. Aika paska. Se on paska, mutta mun ei tarvitse maksaa mitä mä otan tää. Ja sitten multa muuten puuttu tää Amerikan jakutsa. Mulla ykkönen mulla on, mutta kakkonen multa puuttuu. Ja mun mielestä tää kakkonen on parempi kuin ykkönen. Se on Men of Action-sarja. On, ja tää on ihan vitu hyvä leffa. Mä tykkäsin siitä alun takaa jo kohtauksesta, joka oli ihan kaikissa älyttömyydessä. Se on vielä Michael Rooker. On. Joo. Ja siis kakkonen on parempi mun mielestä kuin ykkönen. Ja sitten mulle jäi se 2 euroa. Jotenkin piti kaivaa ja mä huomasin, että mulla ei parasaittia vielä ole. Joten mä otin tämän Parasiten tämmöisenä pokkariversiona ja ajattelin katsoa ja jos on vitun hyvä, mitä mä vähän luulen, että on, niin mä sitten tuun myöskin ostamaan myöhemmin sen Blu-ray. Sä et ole nähnyt sitä? En.
Joo, siis se on helvetin hyvä. Niin. Siis ei ole syyttä kehuttu kyllä mun mielestä. Että niinku, siis niin. Joo. Yes. Ja tässä ne on, ja mun mielestä mä sain ihan hyviä juttuja. Ja sulla jäi 3 minuuttia joo. aikaa. Sä olit ainoa, jolla ei tullut kiire edes. Joo, joten... no mä tiesin mitä mä tein. Hei, bonus. No. Nyt apassi saat bonus. Sulla on 1,5 minuuttia aikaa. Niin. Sä saat valita import-hyllystä 3 elokuvaa. Ja nyt! 3, 2, 9, 5, 4, 3, 2, 1, 20. Mikä se on? Mä en tiedä, näyttää vitun siis. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aikaa! Mulla oli pakko! Noniin. Tässä on niin köppäsä kannet! Otetaan kuvakaappauksia. Ei vittu, tässä on niin köppäsä kannet, että katso takaa! Tää näyttää vittu huonommalta kuin pornoelokuvien kannet. Siis tää on niin... Ja sitten tämä. Tässä oli vaan... Mä en oo koskaan kuullutkaan tästä. Häh? Eikö se kansi oo tota? No joo. Tässä... Tää on niin köppäsä kannetta. Mutta sori Apassi, mä unohdin mainita. Tässä bonusraundissa oli semmonen hinta, että tää on sun seuraava Apassille haaste sitten. Oho! Selvä. Mikä tää on? Ai niin, joo, nää varmaan. Niin, ne, joo. Ne voit ottaa, ottakaa nyt oman. Kiitos. Kiitos. Yes. Yes. Hyvin saitte noista pahvit. Läpsyistä vielä sellaisia hyviä lepoja. Niin, joo, on selvästi ammattilaiset asialla. Niin, siinä oli paljon aikaa valita. Nonni, hyvä, kiitoksia sitten ja seuraavaan kertaan. Yes, moro. Moi.